Niin, tervetuloa Planeetta uutisiin. Ja kysymyksessä on nyt sitten huhtikuu. Ja mitäs ihmettä huhtikuussa oikein tapahtuu? Ensimmäisen kerran kiinnitettiin huomioon siihen astrologisesti, tähän niin kuin ajanlaadun muuttumiseen, silloin kun Uranus tuli tuonne omaan merkkiinsä Oinaaseen. Tämä käynnistyminen tapahtui tosiaan 13.3.2011, silloin Uranus tuli tuonne Oinaan merkkiin ja se muistetaan sitten Fukushiman ydinvoimalan räjähdyksestä. Se oli, sitä käynnistyi jotain, tiedettiin, että jotain käynnistyi, ei siinä vaiheessa eikä vieläkään ihan tiedetä tarkkaan mitä. Toinen merkittävä tapahtuma, joka on johtanut meitä tähän aikaan, on Venustransiitti. Venustransiittihan tapahtui toissa kesänä 6.6.2012. Sitten ensimmäisen kerran tämä jakso oli 2004 ja toisen kerran 2012. Venuksen transiitteihin on liittynyt aina asioita, jotka vahvasti liittyy tiedonkulkuun. 1500-luvulla maailman ympäri purjehdus osoitti, että maapallo on sittenkin pyöreä. 1631 postilaitos, hienosti täällä Pohjoismaissa, ensimmäinen postilaitos. 1760-luvulla ensimmäisen kerran tiedemiehet teki maailmanlaajuista yhteistyötä tutkimalla Venustransiittia niin samanaikaisesti eri puolilla maapalloa. 1800-luvulla syntyi maailman postiliitto ja silloin keksittiin myös puhelin. Puhelimen keksimisestä on tultu tähän jaksoon, joka käynnistyi nyt 2004-2012. Ja kysymyksessä on edelleen kommunikaatio. Ja tullaan uudelle kommunikaation tasolle, että teknisesti liikutaan välittömästi ilman aikaviivettä, liikutaan jo paikasta toiseen. Eli on tultu tilanteeseen, jossa kysymyksessä on ajatuksen siirtyminen, energian siirtyminen, energian lukeminen. Eli värähtelytaajuus on muuttumassa. Minkälainen Venus-jakso tästä oikein käynnistyy? Tiedetään vaan, että se on jotain enemmän kuin mitä nyt tekniikalla on saavutettu. Se on jotain niin paljon, että sen voi toteuttaa vain ihminen itse. Ei enää liikutakaan tekniikan kanssa. Nyt tämä teknisesti kaikkein kovin ja upein ja hienoin ja vahvin juttu, eli ihminen itse, on avainasemassa. Viime vuosi, 2013, tässä on lueteltuna muutamia voimakkaita tapahtumia Pluton ja Uranuksen neliön suhteet. Mitä kaikkia siihen liittyi, erilaisia aikajaksoja, vuodenvaihde oli hyvin merkittävä jakso, jotain vielä enemmän on tapahtumassa nyt. Eli 2014 tämä suuri risti, eli nyt huhtikuussa toteutuu suuri risti, joka hämmästyttävästi toteutuu tuossa 4 päivän sisällä, eli 24.–24.4. nämä kaikki tekijät on neljössä tai oppositiossa keskenään. Se on todella vahva, energinen, hurjan vahva jakso, joka voi merkitä ihan mitä tahansa. Siinä on energiaa niin paljon, että kaikki niin spekulaatiot siitä, että maailmassa voi tapahtua tulivuoren purkauksia ja voi tapahtua maanjäristyksiä ja sitten voi syntyä tällaisia maailmanlaajuisia sotatilanteita, niin energia ainakin on kohdallaan. Kaikki on mahdollista. Tärkeintä on kuitenkin, että kaikki on mahdollista myös jokaisen ihmisen elämässä. On tärkeää tietää, mitä itse kukin on tekemässä. Energia on käytössä enemmän kuin koskaan. Silloin jokaisen tulee hyvin tarkasti jatkuvasti määrittää, että mitä tekee ja millä tavalla. Ajanlaatu on sellainen, että se on,
toimii niin kuin hyvin paljon ahdistuksen kautta. Se ajaa meitä tekemään jotain sellaista, mitä nyt kuuluu tehdä. Samalla se ajaa meitä pois sellaisesta tekemisestä, joka ei palvele tätä ajassa tapahtuvaa muutosta. Kun mennään vielä vähän eteenpäin, katsotaan Putinin karttaa, mikä osuus tällä kaverilla tässä mahtaa olla. Niin. Se on suhteessa tähän edellä mainittuun suureen ristiin täsmälleen tuolla Marsin kohdalla. Ja Mars, se on sama kuin Marshan on sodan jumala. Et Putinilla on ihan ehdottomasti tällä perusteella sormi ajan liipasimella. Mitä ikinä tapahtuu, voidaan vaan tietää, että tuskinpa hänellä itsellään on kauheasti mahdollisuuksia tai valinnanvaraa sen suhteen, että mitä tässä tilanteessa oikein tehdään. Siellä hän tekee, mikä hänen kuuluu tehdä. Ja niin se vaan on. Et se näkyy tästä kartasta myös, että siinä on sellainen kaveri, joka ei ihan hevin peräänny, kun on johonkin tiettyyn päätökseen tullut. Nyt. Tulossa on 4 peräkkäistä täydellistä kumpimennystä, jotka osuu täsmälleen juutalaisten pyhille päiville. Tästä on paljon profetioita ja ennustuksia, että mitäs tällainen sitten oikein mahtaa tarkoittaa. Sitä nimitetään tetradiksi, tällaista 4 peräkkäisen kuupimennyksen systeemiä. Ja sitten vähän niin kuin mainoksessa, että ei tässä vielä kaikki, että näiden 4 kuupimennyksen keskelle osuu vielä täydellinen auringonpimennys. Mutta mitä näiden kuupimennysten aikana on aikaisemmin tapahtunut, näkyy tässä. Eli näitä on ollut vain 3 tätä ennen. Todella vahvaa symboliikkaa, vahvaa dynamiikkaa Israelin historian kannalta, mutta ihan varmasti myös koko maailman historian kannalta. Tähän liitetään paljon erilaisia profetioita. Ilmestyskirjassa käy esille ja muutenkin sitä on niin kuin ajateltu niin, että tästä käynnistymässä uusi 4000 vuoden jakso ihmiskunnan historiassa. Mitä se on? Mutta tämä seuraava on aika mielenkiintoinen juttu, että se pakottaa kaikki pienet ja suuret, rikkaat, köyhät, vapaat, orjat ottamaan oikean käteensä tai otsansa merkin. Kenelläkään ei ole lupa ostaa tai myydä mitään ilman tätä merkkiä, joka on pedonluku. Ja tässä mun mielestä selvästi viitataan siihen, että tämä peto, niin siellä on joku kokonaisuus, joka ei ole mikään valtio, joka on tämän talouden hallinnan takana, vaan siellä on, saattaa olla esimerkiksi just nämä tietyt suvut ja tietyt todella viisaat ja korkeasti oppineet ihmiset tai tyypit siellä, jotka vaan hallitsee tätä kaikkea ilman, että me muut oikein ymmärretään siitä mitään. Joku hallintasysteemi on, koska kaikki on velkaa. Joka ainoa suuri valtio ja pieni valtio on velkaa jollekin. Mille? Kenelle? Onko se peto? Et mitä historioitsijat tästä ajasta oikein tuumaa? Et jos puhutaan Kristuksen toisesta tulemisesta tai mistä tahansa tällaista merkittävästä tapahtumasta, että tästä ajasta kuitenkin mietitään sitä, että osittain yhdistynyt Eurooppa. Eurooppahan on yhdistynyt nyt osittain. Että jos se päätyy sotaan Israelia vastaan. Sitten tämä Israelin vastainen liittokunta, että mitenkäs nämä osapuolet oikein järjestäytyy, että onko se itäisen Euroopan maista merkittävimpänä Venäjä, ja vai onko se sittenkin Länsi-Euroopasta. Mutta lopputulos on kuitenkin selvää, että vapaus voittaa, rakkaus voittaa. Näillä eväillä mennään sitten eteenpäin ja katsotaan, että mitä tämä ihmeellisyyksien huhtikuu oikein pitää sisällään. Ja tähän palataan sitten Planeetta-uutisissa kerta toisensa jälkeen, kun mennään huhtikuuta eteenpäin. Kiitos, hei.